ja tervetuloa lajin visuaalinen myyntityö pariin. Laji on uusiutunut ja se perustuu taideteollisuuden perustutkintoon, mutta kilpailulajina se soveltuu myös liiketoiminnan opiskelijoille. Lajissa suunnitellaan ja toteutetaan näyttäviä esillepanoja ja kampanjoita. Esillepanoissa on olennaista myös oheismateriaali, joka noudattaa brändin visuaalista ilmettä. Laji vaatii tekijältään luovuutta, kaupallisuutta ja esteettisyyttä. Tiesitkö, että siitä ei ole haittaa, jos olet aamuvirkku ihminen, sillä yleensä kampanjoiden pystytys käynnistyy ennen asiakkaiden saapumista liikkeeseen, eli aamu 6:00. Tervetuloa siis Ouluun seuraamaan Suomen parhaiden visuaalista osaamista.